Älä otte sano vaan, et vaan sano sitä. Mitä, meillä on uudet kujet? Ja uusi viikko. Niin. Ei kun nyt pitää oikeasti keksiä jotain muuta. Tämä rupeaa olemaan vähän vanha. Mutta se on hyvä, se on hyvä. Ei oo. Niin. On se parempi kuin vanhat jätkät vanha viikko. Just näin. Tänään on vieras, tänään on leftis. No se ei ole vieras kyllä. No ei, mutta... Älä yhdistä mua vieras. Mutta se mikä, mitä leftis on hyvä tässä, koska meidän vieras... Kova jalkapalloilija, väitän, että Suomen yksi kovempia pelaajia ja leftis on hyvä siinä, ne kyselee. Ja... Mun mielestä on ensinnäkin positiivista, että mies Atte Salminen, joka veikkasi, että Messi pelaa Valioliigaa, niin nyt se on niin kuin näin hyvin kärryillä, että meillä on ensinnäkin jalkapalloilija vieraana ja vielä hyvä jalkapalloilija. Niin... 2-2. 2-2, hyvä. Otetaan meidän vieras sisään FC Interin Petteri Forsselle. Hei, tervetuloa. Kiitos. Onko kavereiden kesken pullukka kymppi? Tervetuloa. Ei ole, mutta junnujen kesken. Junnut tulee kaupungilla ja me, niinku, no, ei, tuolla kaikissa tapahtumissa, niin niille mä oon pullukka kymppi. Tai itse asiassa vaan pullukka. Et se on ihan ok. Hei, tuohon pitää tarttua heti. Käydään toi läpi. Se varmaan kiinnostaa, mistä tulee nimimerkki pullukka kymppi ammattijalkapalloilijalle. Niin se ei ole mun mielestä semmoinen ihan looginen. Pystyykö avaamaan tuota? Jaa, no silloin kun mä olin... mitä mä sanoisin, C ja B-junnu, eli noin 4-5-16 sitä ikäluokkaa, niin mulla oli kaikki lempinimet, mitkä liittyi läskiin, niin sit mä vaan valikoin sieltä sellaisen mun mielestä hauskimman ja laitoin omaa pelinumeroa siihen, niin se oli siinä. Mutta toi on musta hieno, että tavallaan kääntää sen vahvuudeksi, että kun on otettu vähän, että joku on ottanut silmätikussa jossain kohtaa, niin nyt se on vahvuutena ja nyt ei kukaan pääse enää siihen sanomaan mitään. Muista Jonttu, että tämä ei toimi sulle, jos sä oot sanomassa. Mä oon sanonut, että mä oon pullero 12, oman pelinumero. Mutta mä oon just tehnyt sen vahvuuden siinä. Se ero on vaan Petrika, että sä oot syystä. Painon voimaa ja ylipainon ylivoimaa. Niin. Pas mikkeä vähän, ootte ääntä lisää. Laitan lisää vähän. Mut joo, FC Inter, eikö pelit jatku vielä tällä kaudella? Meillä on onko meillä yksi peli vielä Honkaa vastaan ainakin? Joo, yksi peli vielä ja sit alkaa karsinnat siitä viimeisestä europaikasta ja siinä pitää sit voittaa kaksi peliä heti ja sit tulee vielä kaksosainen finaali, että sekin pitää voittaa. Ei oo mikään helppo reitti, mut kyllä sinne saumaan kuin. Mitäs ylipäätänsä, kun miettii Interin kautta, jos mietit joukkuetta, niin onko mennyt ihan odotetulla tavalla vai pikkasen alakanttiin vai yläkanttiin? Mikä sulla on oma näkemys tästä kaudesta? Mun mielestä, kun mä katson meidän pelaajia, niin vähän alakanttiin. Et kyllä me ei olisi pitänyt pystyä taistelemaan mitalleista. Ei me niin kaukana niistä olla, mutta olisi pitänyt niinku vielä sanotaan rehdimmin taistella siitä mitallista, että vähän liian kaukana ollaan siitä. Että ei me kyllä ihan kärkijoukkoja olla, mutta kyllä mitalleista olisi pitänyt pystyä taistelemaan. Joo. No nyt kun mitalleista tässä puhe tuli, niin pakko kysyä sultakin nyt tämä VPS niin sanottu rani tässä ollut jo pidemmän aikaa. Niin tuliko se sulle yllätyksenä? Aika monille se tuli yllätyksenä ja sanotaan ihan niin kuin kun porukka tuo puhutaan vedonlyönnillisestikin, niin VPS kertoo, että heilu vielä vaikka voitto oli takana kuinka paljon tahansa, niin edelleenkin heilu aika ylhäällä, että siihen ei niin kuin luotettu, että se jatkuu ja jatkuu. Ja nyt edelleenkin ollaan tappiottomassa putkessa, niin tuliko se sulle yllätykseen? Joo, se, että ne on hyvä joukko, ei tullut yllätyksenä, koska me aloitettiin se niiden voittoputki silloin. Ja meille sanottiin, niillä oli sitä ennen, oliko niillä 5 tappia jopa putkeen. Joo, niin me se alkukausi. Joku tommonen, joo, just joku tommonen. Ja sanottiin kuitenkin, ottelupalaverissa meille, että ne ei ole huono joukkue, että niillä on ollut vaan huonoa tuuria. Ja sitten siitä se kääntyi. Ja ne voitti pelejä niin kauan, että niillä oli meitä vastaan uudestaan. Ja sitten me pelattiin tasan siellä. Katkaistiin onneksi se putki. Joo. Et, joo, mutta en ole ikinä nähnyt tollaista. Ja, no onko se nyt 14 vai 15 tappiotonta, joista on 2 tasuria ja loput voittoja? Niillä oli 12 voittoa putkeen. Sitten tuli meidän peli tasuri, sitten ne voitti. Sitten ne voitti ja sitten on
Niin. Niin. Joo. Niin. Joo, ei se niin, kyllä. Niin. Edelleen ja. Jatkoon. Mutta joo, niin. No, nyt on ottamassa mitalia sieltä, että se on hieno. Hieno kyllä niille, että. Petteri, Kokkolasta lähtösi syntynyt, palloveikkojen kasvatti. Minkä ikäisenä aloitit jalkapallo? Ja mistä sait kipinän jalkapalloa? Miksei jääkiekko? No, sä oot iso äijä, kun pakki puolustaa ja tuommoista NHL koko ajan. kyllä mä niin vieläkin mietin, että miksei jääkiekko ja palataan siihen kohta. Mutta mä menin 4-vuotiaana Kokkolan palloseuraa ja mulla on semmoinen kuva, missä mulla on tommonen punainen paita kuin sulle ja se on niinku ihan polviin asti. Mä menin 2 vuotta vanhempien joukkueeseen, että mä olin innostunut ilmeisesti. Mulla ei ole mitään muistikuvia sieltä, mutta ilmeisesti olin pelannut jo siihen mennessä. Ihan hauskoja kuvia on jossain perhealbumeissa ja tolleen, niin, että on pelattu just jääkiekkoa ja niin, jalkapalloa. Et. Sitten miksi mä vaihoin? No kysy vaan välissä. Ei mua naurattaa, että mä menin kanssa, mä aloitin FC 89 5-vuotiaana ja mä menin vuotta vanhempi ja mun paita oli taas täällä. Te ei pitänyt vaihtaa paitoja. Niin. Sitten miksi jalkapallo, niin se oli se, että se oli kalliimpi laji, niin mun piti olin 13-vuotias, niin mä valitsin sitten jalkapallo, se on halvempi. Mutta ei se huono molempia. Hyvä valinta. Joo, kyllä mä väitän vieläkin, että musta olisi tullut lätkässäkin ammattilainen. Kaikkein tärkein on kuitenkin se korvien välissä. Et sit, jos mä olisin satsannut kaiken siihen, niin se olisi mennyt sitten sinne. Mutta mä valitsin ja nyt mä satsaan puulaakin lätkään. Mutta tuosta kun toi Tismo sivuutti VPS, niin pitääkö tämä paikka? Sä oot vuonna 2008 siirtynyt Vaasan palloseuraa pelaa. Joo, silloin kun mä täytin 2008, niin lokakuussa, niin sitten mä kirjoitin VPS:n kanssa sopimuksen. Mä olin siellä se yhden vuoden, oikeastaan 10 kuukautta, ja sitten mä kävin lainalla Lapua Virkies. Okei. Okay. Mutta säkin oot pelannut ulkomailla, sä oot ollut Puolaa, ymmärrän mä oikein, tai tiesä oikein. Joo. Ja muuta, niin miten tuolla, jos nyt miettii jälkikäteen seuroja, niin mikä on ollut semmoinen, totta kai Interhän nyt tällä hetkellä se ykkönen, mutta mikä on ollut semmoinen seura, mikä on jäänyt mieleen? Mikä oli ensimmäinen ulkomaalaisseura? Oliko Turkki ekana? Joo. Bursaspori, eikö? Joo, just näin. No se on tietenkin semmoinen. Siellä on muutama asia, mikä harmittaa. Että sanotaan, että tällä päällä olisi ollut paljon kivempi lähteä sille reissulle. Että se olisi kestänyt paljon kauemmin ja siitä olisi tullut parempi, sen mä tiedän. Mä olisin tarvinnut siinä jotain neuvoantajia tai vähän neuvoja ja tällaista, niin se olisi mennyt paremmin se Turkin reissu. Et mä olin kuitenkin vaan 21-vuotias ja henkisesti varmaan vielä 15 tasalla silloin. Into oli vähän liikaa. Niin ja sitten kun sä menet sinne täynnä intoa, ja, niin toiset koittaa tappaa se sun innoon päivästä yksi lähtien. Niin sitten siinä vaiheessa sun pitäisi olla niinku tarpeeksi vahva päästä ja onko 15-vuotias? Mä en ollut, niin kuin, mä sanon 15 siksi, kun mä olin henkisesti varmaan sen tason. Ei, mutta toi on ihan totta. Siis, jos mietitään urheilu ylipäätänsä ja teet mitä vaan huipulla, niin sehän on äärettömän tärkeä, että sun aivot ja pää on mukana myös siinä tekemisissä, koska tää on mentaalipuolen juttu. Mä väitän, että sä oot niin hyvä kuin kun jalkapalloilijan tarvii olla, mutta monihan on siellä mentaalipuolella ja sitten tulee ja ajankohdat on vääriä ja ikä on väärä, niin tossakin huomaa, niin kuin sanoit, että se pää ei ollut vaan mukana vielä siinä kohtaa. Niin, mä oon silleen sanonut sen yleensä, että ehkä olisi pitänyt joku toinen askel ottaa ennen siirtoa, että tuo on kuitenkin yksi Euroopan isoimmista sarjoista. Ja, niin. Sano vaan. Niin, ei siis tuli nyt tietää sun ulkomaan historiaa, niin sitten ilmeisesti, tai pitikin kysyä, että mistä sulla on niinku parhaat kokemukset, mitä sulla on jäänyt parhaiten mieleen, sä oot kuitenkin Puolassa muutamakin otteeseen, tuossa katsoin esimerkiksi noita Statsee Mietz Lednikan suunnalta, niin ilmeisesti siellä on ainakin homma toiminut pelillisesti aika hyvin. Mikä sulla on itsellä, niinku, mistä on parhaat muistot? Joo, se Turkki oli semmoinen, no mulla tuli se sanotaan se vau-kokemus siinä heti, niin siellä oli just sellaisia pelaajia, tuli mun kanssa samaan joukkueeseen, jotka vuosia aiemmin oli vetänyt Messin kanssa niin kuin maajoukkueessa ja niin kuin tällaisia jätkiä. Niillä on niin, kuin niin paljon rahaa siellä laittaa, että ne pystyy ottaa. Sitten tämä Bursa oli just
oliks ne pari vuotta aiemmin voittanut mestaruuden, mikä on tosi yllättävää, että yleensä kolme Istanbulin isoa, joku niistä voittaa sen mestaruuden. Ja sitten ne oli Champions Leagueassa just pelannut Manua vastaan, sitten mut hommataan tollaiseen joukkueeseen. Niin se oli niinku semmoinen ongelma oli siinä, tapahtui 2013 maaliskuussa, kun mä pelasin ekaan maaottelu, niin mä tein maalin siinä ja sitten mä olin saavuttanut kaikki, mitä mä olin ikinä uskaltanut unelmoa. Ja mä olin tyytyväinen itteeni ja se on vähän huono ammattiurheilussa. Et siinä sanotaan, mulla meni sitten vuosi tai kaksi, niin mä tajusin, että mun on pakko asettaa itselleni uudet tavoitteet ja niin kun tehdä kaikki uudestaan, mitkä mä oon silloin ihan pikkupoikana tehnyt. Että tollanen asia, niin mä olisin tarvinnut tossa esimerkiksi apua, että se mun ura olisi ollut niin kuin tasaisesti nouseva. Nouseva, joo. Päteekö vanha sanalasku, että tyytyväisyys tappaa kehittävän kehityksen? No siinä se kävi niin, että mulla oli tosi kiva mennä treeneihin, mä tykkäsin tosi paljon vieläkin jalkapallosta, mutta mulla oli se pikku polte sieltä pois, koska mä olin saavuttanut kaikki mitä mä olin unelmoinut. Et jonkun olisi pitänyt ehkä sanoa, että unelmoi enemmän, tai sitten kun mä olin saavuttanut ne, että nyt sun pitää tehdä uudet unelmat, niin sitten olisi tullut niinku eri juttu. Ja mulla meni tuommoinen 2 vuotta, että mä tajusin se itse, että eihän tämä nyt ole, mä oon 23 tai 4, mitä mä sitten olin. Että eihän tässä nyt ole vielä mikään niinku ohi. Mua kiinnostaa toi, että kun huomaa, että jotenkin tuntuu, että puheesta, että jää yksin vähän noiden ajatusten kanssa, että kukaan ei ole tukemassa, niin onko se tuolla tasolla semmoista, että sun pitää vähän itse pärjää, että joku jeesaa sua sitten, jos on jeesatakseen? No nyt, mitä mä oon esimerkiksi meidän nuorille sanonut, okei, mä oon ehkä aika vaikeasti lähestyttävää mun persoonan takia, mutta mä oon sanonut niille, että mä autan teitä ihan missä asiassa tahansa, että ihan milloin vaan voitte soittaa tai pyytää apua, niin multa saa. Nyt se on lähinnä semmoista, että mä oon lainannut joukkuekaverille autoa tai jotain tollaista, mutta mä oon myös valmis ottaa enemmän ja oon antanut agenttien yhteystietoja ja sanonut, että tässä on hyvä jätkä, että niinku, tämän kannattaa niinku, tehdä hommia ja sit palataan tähän leftikseen kysymykseen, niin kyllä mun parhaat muistot on kuitenkin sit varmaan sieltä Legnitsasta justiin, että siellä tuli nousu pääsarjaa ja sitten siellä pääsarjassa hyvä kausi ja tälleen, että niin kuin mä aina sanon, niin se on mun Puolan koti. Et se ei ole mikään hieno kaupunki, mutta en mä nyt sano, että Kokkolaakaan mikään. No joo, siis ainahan nämä voi laittaa tälleen vaakalaudalle nämä, mutta siis ylipäätänsä toi Puola kiinnostaa mua ja varmaan montaa muutakin, koska siitä aika moni saa semmoisen kuvan, että ei ole helppo paikka ylipäätänsä ja varsinkaan pelaa futista, että siellä on aika fanaattinen se fanikulttuuri, niin mitä sä itse koit sen siellä? Tietenkin jos onnistuu, niin varmaan on helpompi pelaa Puolassa, mutta siellä varmasti löytyy niitäkin hetkiä, että joukkueelle ei mene ehkä niin hyvin. Että minkälainen se tunnelma ylipäätänsä siellä on pelata? No, mulle tuo fanikulttuuri ei tullut enää shokkina sen Turkin jälkeen. Että siellä no joo, se on totta kyllä. Hyvä pointti. Eikö siellä joskus hypitty joku katsomukin paskaksi, että se on betonirakenteet rikkiä? No meillä oli yksi sellainen peli siellä Turkissa, että pelattiin Fenerbahçen kanssa, mikä on siis tosi iso joukkue siellä. Pelattiin 1-1 kotona, mutta jostain syystä meidän se fanirypäs siellä ei ollut tyytyväinen. Ne rupesi repii penkkejä irti ja varmaan, niin kuin, mitä mä nyt sanon, tuhansia sellaisia niitä muovipenkkejä lensi. Sitten olikaan ne oli puukottanutkin niin kuin toisiaan siellä edellispelissä jotain tommosia. Ja, sit yksi peli oli, meillä oli vieraissa niin, Gaziantepissa siellä Aleppo lähellä Syyrian rajalla, niin lähdettiin pelistä, oltiin hävitty vielä se peli ja silti vieras joku fani niin heitti semmosen nyrkikokoisen kiven bussiikkunasta sisään. Aha. Ja niin se osui meidän niin kuin huoltajaa. Yhtä tulkkia päähän. Joo. Ja sinne sitten teipattiin se kaveri. Ja sitten siellä, no sä nyt ainakin, että Sanli Tuncay, niin se luikkari luivuittunin laukulla hakkasi sitten sitä ikkunaa, että ei ollut niitä säröjä enää siinä. niin kuin se ikkuna puhtaaksi. Tuommoisia niin juttuja jäänyt mieleen. Ja sit Puola niistä fanihommista, niin ei se... Ei ne paljon kyllä kalpene niin kuin Turkkiin, vasta sanotaan, että Turkissa on ehkä enemmän väkeä, niin se näkyy siinä, mutta jos on puolalaisia 50, niin se pitää samaa mieltä, eli kun Suomessa on vaikka 5000. Et se on niin kuin se ero, mikä tulee. Niin, joo. Et joku
joku vierellistä pelikin, että jos me saadaan bussilastille, niin meidän faneja, niin se on kyllä aina tota, siisti homma. Ja oli siellä sitten silleenkin, yksi meidän pelaaja oli alkanut jossain, oliko se nyt Facebookissa, tota, kun sitä oli haukuttu, niin kuin omat fanit haukkunut, kun se ei ollut pelannut hyvin. Se on sittemmin tehnyt kyllä onneksi ihan hyvää uraa, mutta tota, se oli sitten alkanut väittelemään sen faninkaan ja jotain sanonut sille takaisin, niin seuraavana päivänä siellä oli se koko meidän niin kuin faniripää siellä 50. Et ne oli niin kuin kertomassa, että jos te alatte haastaa meitä, niin ollaan niin kuin, ei ollut mikään uhkaava tilanne, mutta ne vaan ilmoitti, että ei siellä ole vaan yksi, joka on niin kuin... No, te haastat kaikkia meitä kerralla. Niin, joo. Niin, et... Onko Turussa tuommoista? Ei ole. Se tuli nopeasti, että ei ole. Eikä haittaakaan. Että, tota. Mitä toi on, Petteri, toi pillimehu, mitä sä juot? Tää on matea. Matea. Eli... Suomessa sitä tota, maahan tuo vanha futa ja Antti Pohja, niillä on semmoinen kuin matelaituri, niin sieltä saa kaikki tiedot. No niin. Et, tää on hyvä. Niin, niin. Mä valmistaudun aina peleihin tämän kanssa ja sit tota, tää ottaa myös pois vähän tota, herkkunälkää ja tollaista, niin tulee vähän vähemmän sit herkuteltu. Tätä kaikki maailman ykkösputarit vetää, Messikin juo. Minä, Messi ja tota... Pari muuta. Niin. Ketä me nyt oli? Joo, tosissaan toi vielä Puola, Turkki kulttuuri, niin se on hieno katsoa aina tuolta jotain klippejäkin, kun mennään antaa kulmapotkuun. Niin siellä vaikka käydään erikoistilanteet läpi, niin sä annat kulmapotkuun, niin kaveri voi olla aina vähän semmoinen, että helvet, varsinkin vieraissa. Että sieltä alkaa lentää kaikki irtokamat, mitä löytyy käsilaukuista ja pelikassesta. Joo, mulla on tohon niin, pari hyvää. Tota, niin lentää sinne niskaan, kun lähdetään antaa kulmapotkuun. Sitten siinä yrittää jotkut järkkärit vähän niiden suojienkaan estää, että toinen pääsee. Eli Turkissa saat kulmapotkua aikana, niin kerättyy koko sukulaisille niin joululahjat. Kyllä, no, hyvin todennäköisesti. Kyllä sä illallisen rahan saat ja sitten jos raakia poltat, niin sytkää löydät joka kerta. Käännyt ympäri ja avaat suun, niin tuut juuriin, kun jengi heittää juomaan päälle. Se on yksi vaihtoehto. Mutta tota, mä otin just, se oli Karabyksporia vastaan se peli, mä otin lämpöä siellä. Niin. No, en tiedä, miksi se oli silleen laitettu, että me oltiin niin kuin kotifani eessä, se oli meidän vieraspeli, niin me oltiin kotifani eessä ottamassa. Klassinen. niin, ei me varmaan, tai meidän joukkue tuskin itse saisi sitä päättää, mutta kyllä sinne, mitä mä nyt sanoisin, niitä kolikoita, niin satoja liiroja lensi silloin sinne. Että kyllä siitä, niin kuin, mä vaan sitten aina nostin ja laitoin siihen ajan yli, että kyllä joku niille keksi käyttöäkin varmaan, että sinne tuli semmoinen kasa rahaa ja... Sitten tota, Puolassa, kun niin, en ottanut lämpöä, vaan menin just laittaa kulmapotkuun, niin tota, se oli vähän erilla... Ai, sen voi tehdä näinkin. Sen se ottaa. Kiitos. Oh. Niin, Puolassa, kun menin antaa kulmapotkuun, niin tota, siellä oli sitten vähän aggressiivisempia ne huuot, mitä täällä. Mutta tota, kyllä mä tykkään... Kyllä mä tykkään. Älä aina häiritä. Jäi keppi. Niin. Tota, kyllä mä tykkään, niin kuin puhuin noista meidänkin faneista, niin sitten taas päinvastoin, kun menee hyvin, niin ne antaa senkin kuulua. Että se on niin kuin just tärkeää. No sitähän on se intohimoinen kannattaminen, että se on vähän puolia toisin. Että menee hyvin, niin on ihan kiva. Sen verran täytyy kysyä tuosta joukkueen hengestä, kun sanoit, että sä oot Turkkiin siirryit, niin se yritettiin hiekottaa alusta lähtien heti sitä matkaa. Onko ne omat joukkuekaverit vai mistä se tulee tavallaan toi, että yrittänyt hiekottaa? Joo, siis se oikeastaan kun sä menet Suomen ulkopuolelle, niin se vaikeutuu. Ja sanotaan, että Skandinaaviassa, niin kuin, tota, Ruotsissa oli ihan tota, hyvä niin kuin sinänsä hyvä olla. Mutta Suomeen kun tulee ulkomaalainen pelaaja, niin me tehdään sille olo, että... Tota, sillä olisi mahdollisimman hyvä olla, että se auttaisi meitä niin kuin voittaa pelejä. Mutta sitten kun mä menin Turkkiin ja sitten vielä aluksi Puolassa. Puolassa se meni nopeasti, kun mä pelasin hyvin ja meidän joukkueessa oli kokeneita, vanhoja, tosi hyviä pelaajia, maajoukkuetason pelaajia. Otti paremmin vastaan. Niin, mut sekin tapahtui vasta sen jälkeen, kun mä olin pelannut hyvin. Niin Turkissa oli silleen, että se on karkeasti silleen, että mä oon viemässä sen perheeltä ruuan siellä. Okay. Niin. En mä tiedä,
ehkä se pitäisi meidänkin alkaa ajattelemaan silleen, sit meistä tulisi niinku parempi niinku futismaa, jos me alettaisiin ajattelemaan enemmän tolleen. Että sit jos joku vetää itteensä siitä mankelista läpi, niin sit siitä on hyötyä joukkueelle. Mut ei se tule ikinä Suomessa oleen niin, koska me ollaan kuitenkin suhteellisen ystävällinen kansa. Mut. Niin, me ei olla niin törkeitä. Niin. Se on niinku törkeetä mun niin, mielestä. Mäkin otasin, niin, kaikki muutkin otti. Ei oo vähän rennumpi asia. Ei mut tota, ajatus maailmana sillä lailla, että sä tuot, tulee kaveri, ketä vie sun palkan. Niin. Sä teet vielä kaiken olon sille hyväksi, että kyllä. Pärjää. No, Suomessa on sillä lailla. Se on vähän kuin meidän podcastissa leftisei. Niin, se vie meidän rahat ja sitten me tehdään sille kaikki, että se voi hyvin täällä. No tota mä en ole nähnyt kyllä kertaakaan, että mä niinku tekin sitä kaiken, että no, mä voin sä hyvin. Sä oot vaativa. Mä en ole nähnyt kertaakaan tätä. Mä oon antanut hartiahierontaa ja rasvannut sun tatskoon ja selästä. Okei, se on varmaan ollut silloin, kun mä oon nukkunut sitä. Mut toi on kova toi ulkomaan. Lätkäpelaajathan puhuu sitä, että kiva mennä seuraa, kun siellä on muita suomalaisia. Ja mä ymmärrän ymmärränkin sen pointin, että kun se on tuttuja, se on erilaista olla, kun on toinen suomalainen kaveri siinä vieressä. Mutta kun sä meet yksin, niin se on aika kova paikka 21-vuotiaalle mennä, jos varsinkin se ajatusmaailma on vielä 15-vuotiaan tasolla. Ne. Se on oikeasti kova. Ja Turkki, joka ne tietää, minkälaista on Turkissa käydä vaikka pasarilla ostoksilla. Niin, se mielikuva, kun on tuolla pukuhuoneessa, niin mä sanon, että ei Salminen lähtisi kentälle sillä, että nyt tulee maaleja. Joo, eikä lähtenyt Forssellikaan. Ikävä kyllä ei lähtenyt, mutta nyt lähtisi. Mutta se voi olla, että aika monen semmoinen kierre lähtee siitä. Joo, siinä olisi tarvinnut sen tuen silloin niin kuin jostain. Mä en pystynyt siihen yksin. Tietenkin meillähän on myös pelaajia, jotka pystyy siihen yksin. Ja se on sitten eri homma. Ehkä ne on saanut jonkun niin sanotusti koulutuksen tai apuja jo etukäteen, ennen kuin ne menee, mutta mulla ei ollut mitään hajua. Mistä toi tuki tulee sillä, että kun sä jäät yksin tuossa tilanteessa, niin mistä sä saat pelaajana sitä tukea? Onko se on vaan sukulaiset, kaverit vai ketä sieltä sua jeesaa sitten? Että? No, mullakin oli sellainen tilanne, että ensinnäkin mä lähdin niin kuin Kokkolasta edes Veikkausliigaan, niin mä en saanut edes siinäkään mitään, kun ei ollut niin kuin lähipiirissä yhtään ammattiurheilijaa tai mitään. Joo. Sitten kun mä olin pelannut IFK Maarianhaminassa ja tää siirto Turkkiin oli niin kuin ajankohtainen, niin mä muistan, tää oli kiva hetki. Mä istuin Jani Lyyskin kanssa, se oli siis meidän kapteeni silloin, oli pelannut Ruotsissa ja niin kuin hyvän uran siihen asti. Silläkin taisi joku maaottelu ollut, muistaakseni. Niin me istuttiin Janin kämpillä lattialla ja Jani sanoi, että mä haluaisin Petteri auttaa ja kertoa, että mitä sä tulet kohtaamaan tuolla, mutta mä en tiedä, mä en pysty auttamaan sua, että mä toivon vaan, että sä selviät siitä, koska Janikin oli pelannut niin kuin vaan Ruotsissa, mikä ei vaan niin kuin lähin sitä kannattajakulttuuria. No kuitenkin vähän eri. En tarkoittanut niin kuin tasolle vaan, mutta niin kuin tollaista kulttuurisokkia lähinnä. Niin silloin mä tajusin, että nyt mä lähden niin kuin ihan yksin tonne. Ja sit mun agentti oli kokematon, että se oli ruotsalainen agentti. Mä en saanut niiltä mitään apua, että tossa vaiheessa se olisi niin kuin pitänyt olla se agentti, mikä olisi tullut siihen ja kertonut, että mihin sä oot menossa, mut kun sieltäkään ei tullut mitään. Ja sitten ne kaikki niinku uudet jutut, ne vaan läsähti mun naamalle ja kaikki sellainen. Mun eka peli oli esimerkiksi sellainen, että mä ajettiin treenikeskuksesta, meillä oli Twenteä vastaan. Eikö se joku Eurooppa-liiga karsin tätä ajaa? Joo, UEFA Cup oli varmaan vielä silloin. Olisiko ollut? Oliko se niin 2012. Jompikumpi. Niin. No. Ei, kyllä se oli Eurooppa-liiga jo silloin. Niin kuitenkin, niin mä ajattelin, niin kun siinä meni, se oli puolen tunnin matka niin kun treenikeskukseen. Ei hätää. Stadionille. Ja sitten viimeinen 200 metriä, niin meillä meni 10 minuuttia, kun siinä oli 10 000 fania soihtoja ja kaikkien kanssa. Tuo löytyy YouTubesta tuo video myös. Se oli niin kun semmoinen. Niin nuo kaikki läsähti mulle niin kun aina suoraan naamalle. Että mulla ei ollut mitään. En ollut nähnyt mistään TikTokista tai mistään tollasista, kun semmosia ei ollut. Mm. Ei ollut nähnyt mitään fanivideoita ja kuitenkaan ei tullut pyörittyä YouTubessa ja katsottu mitään videoita, niin mä en tiennyt niinku mistään. Et ne kaikki aina tuli ja sitten ekat treenit tuli, läsähti naamalle, kuinka hyviä, kuinka nopeita ne on ja niinku kaikki tuli vaan tolleen.
Eli yhteenveto, siinä tapahtuu niin paljon lyhyessä ajassa, että se kun tuo on fakta, että sitten kun se mielipuoli rupeaa sakkaa, siis mä tarkoitan päätä, kun se rupeaa sakkaa, sehän näkyy, se näkyy siellä kentällä heti. Ja kyllä mä sanon, että jos mä mietin itteeni 21-vuotiaana, tai vaikka suokin nyt, niin kauan. Suokin nyt. Niin, no se on 21-vuotiaat tasolla. Niin, mutta tuolta se näyttää kuin sakkaa. Ei, mutta sitten se on oikeasti, kun se mieli lähtee, hakeutuu jonnekin väärille urille, niin se on aika vaikea kääntää. Ja siinä voi mennä vuosi tai kaksi, tai tässä tapauksessa menee kaksi vaikka kautta, menee hukkaan sen takia. Niin kyllä mä sanon, että... Mutta siinähän me voitaisiin miettiä sillä, että äijähän pystyisi toimimaan nyt näille uusille junnulle ja muuta, niin se henkimaailman puolen auttajana ja tietää niistä, koska se on niin iso osa sitä, että sä pääset menestyä. Atte, kuuntelit sä tuossa alussa, kun Petteri sanoi, että joo, mutta tavallaan, että kun ura on ohi, niin sitten ihan tavallaan, tiedätkö, koko päivä niin, hetki, mutta tarkoitan. Toi on jo tärkeä, että se on niin kuin junnuille se joukkueen sisällä. Joo, ja nyt toivottavasti ne... jotka miettii tollaisia asioita, ne nuoret pelaajat, niin ne kuulee tähän jutun ja ne tietää, että se on niinku mahdollista tulla kysyä, vaikka mä oon vaikeasti lähestyttävä. Hei, tuo mä haluan puuttua. Miksi sä sanot noin, että sä oot vaikeasti lähestyttävä? Kun mä en koe taas. No, sä voit kysyä. Sä tunnet mut Nikin kautta, niin se on eri asia, mut niin. Nimi ja ääni muutettu, mut Haldinin Niki. Niin. Mikä siinä Siis Salminen on vaikeasti lähestyttävä, mut en mä suonaa semmoseen. Niin kun sä tiedostat, tai sä sanot ite noin, niin mua kiinnostaa toi. Joo, mutta eihän se tulesta niin temmattu silloin ole, jos mä sen ite tiedostan. Mä en tiedä. Ehkä, niin. Mielenkiintoinen vaan, niin. En halua tarttua, mennä eteenpäin. Jos no mutta ehkä se on vähän rauhallisempi luonne ylipäätään, että ei ole sellainen, niin kuin me huudellaan kaikki asiat tonne someen heti. Ja... Niin, mä en osaa sanoa. Ehkä... Mulla on aika suorat mielipiteet ja sit kaikki ei ole ehkä valmiita kuulemaan niitä ja niin en mä tiedä. Mulla on ollut semmosiakin tilanteita, että yksi kaveri soitti, me ei oltu puhuttu pitkään aikaa. Tai se laittoi viesti, että voi aika jutella, että mä oon mokannut. Joo. Ja silloin siis omia parhaita kavereita, varmaan 5-10 parempaa kavereita kuin minä. Kenen kanssa mieluummin tietenkin puhuisi jostain tosi vaikeista asioista. Mutta se soitti mulle sen takia, että se tiesi, että mä annan suoran palautteen. Ja eka asia, kun mä olin kuullut sen jutun, niin mä sanoin, että ei saakeli, sä oot tyhmä jätkä. Ja kun tiedätkö, muut kaverit oli, se sanoikin näin, että kun oli sanonut, että no ei tuo nyt mitään, että kyllä tuo tosta. Ja ne niin kuin tasotteli sitä hiekkaa. Mä lämäsin kaikki suoraan. Ja sit alettiin niin kuin puimaan asia, että miten koitetaan jatkaa tästä eteenpäin. Niin mut nyt täytyy vähän pompita asioista, mutta tuohon 21-vuotiaan, vaikka sä oot mennyt Turkkiin, ja jos sä mietit, että säkin oot nykypäivän suora, niin sehän on sitten noiden junnujen kanssa, se on tarkkaa, kun niille sanoo, tiedätkö, että sanot 21-vuotiaalle, että hei, sä oot paska, niin aina täytyy muistaa, sitten se jää tavallaan sitten mieleen sen junnulle, niin tuossa on semmoinen, tiedätkö, ymmärrän, tarkoittaa, että jos haluaisi tehdä tulevaisuudessa junnujen kanssa, niin sitten se pitää olla vähän semmoinen, että ettei tapa taas sitten se junnun sitä. Niin, sä ymmärrät, mitä tarkoittaa sitä peliintoa sitten. Joo, ja tuohon mä voin sanoa, että kun multa on kysytty, että pitäisikö sun alkaa niin kuin junnun valmentajaksi, niin mä oon sanonut, että mä en tiedä, sovinko mä siihen. Niin kuin tulee liian rehellistä. Niin, mutta sitten taas kyllähän tommosenkin asiaa oppii, jos niin kuin haluaa oppia. Pieni filtteri sinne. Mutta susta voisi tulla semmoinen, ei junnuille, mutta kun moni joukkoja tai valmentajat, joukkojohtajat painii junnujen vanhempien kanssa. Sulla voisi perustaa se oma palvelu vanhemmille. Niin, kertoo, tuleeko meidän Jaakosta ammattilainen vai ei. Vanhemmille, jotka kellottaa peliaikaa ja niillä on oma mielipide kaikista asioista, niin sitten, että hei, meillä on tässä Petteri, niin soita sinne. Petteri kertoo. Petteri, hei, kun ollaan Turkissa 21-vuotias nuori ja nälkäinen ammattiurheilija, niin milloin sä päätit, että susta tulee ammattiurheilija. Mä ymmärtääkseni se tie sinne Turkkiin, niin sullakaan ei ole ollut silleen, että hei nyt tohon noin, että se on vaatinut aika paljon duunia. Joo, ja sit mua ärsyttää kaikkein eniten sekä ihmiset puhuu aina lahjakkuudesta. Mä en usko, että semmoista asiaa on olemassa. On vaan nuoria, jotka on treenannut enemmän siinä vaiheessa kuin ikätoverit. Et nyt esimerkiksi mä oon Mika Väyrysen, seuraan häntä siis Instassa ja katson, kuinka taitavia sen pojat on. Niin kyllä mulle tulee niinku, särähtää korvaan, kun mä kuulen, että ne on lahjakkaita pelaajia. Mm. Ne on vaan treenannut. Mä näen joka niinku päivä, ei Mika nyt joka päivä laita sen lapsista niitä videoita, mutta
mä tiedän kuinka paljon ne treenaa ja tekee kaikkia taitojuttuja. Ja sit tota, mä kuulin itse asiassa toissa päivänä, että Väykällä on lahjakkaita lapsia, niin se särähtää tosi paljon mun korvaa, kun mä tiedän, että ne on vaan treenannut enemmän kuin muut. Mutta mä oon sillä sitä mieltä, mä en tiedä, onko mä väärässä. Mä oon samaa mieltä tossa, että sit treenaamisella päästään, sä pääset tota, varsinkin tuossa nuoruus- tai tavallaan junnu-iässä, niin se korostuu, niin se treenaamisen ero. Ne, ketä treenaa, niin on huomattavasti parempia. Mutta sitten kun mennään tuonne ammattilaistasolle, niin eikö se treenaamisella kyllä jossain vaiheessa tulee sen vastaan se taso vaan, että ei treenaamaan pysty enempää saada. Sitten siellä erotellaan se loppulahjakkuus mun mielestä, että tulee se kliimaksi. Onko mä väärässä, että kun sen ihmisen fysiikka ja tavallaan se kaikki keho, niin se ei vaan taivu enempää kuin toisen. Mä erottaisin vielä tuossa noin niinku ominaisuudet ja lahjakkuudet. Jollakin se on geeneistä. Nuorilla tai urheilijalla saattaa olla, totta kai geenit vaikuttaa, mutta saattaa olla ominaisuuksia. Siinä saattaa olla räjähtävyyttä, se saattaa olla nopea voimaominaisuudet. Sitten lahjakkuus on vielä ehkä siitä, mutta se saattaa olla niin kuin monet ehkä ajattelee nuorista, että on jalostettavissa johonkin tiettyyn lajiin, tiettyjen ominaisuuksien takia. Näin mä se ehkä itse mietin, mutta sitten lahjakkuus on ehkä vähän vielä eri. Ja sitten sä teet se työn niin kuin treenaamalla kyllä, että mikä se sun taitotaso on tai näin poispäin. Eli onko Petteri näin, että kun muut junut on lähtenyt pussikaljalle, niin sä oot lähtenyt treenaamaan. On. Eli meillä oli kato ihan sama Karakalliossa. Se on se viiva. Silloin se junnu itse päättää, kun murrosikä alkaa. Ja meneekö se treenaa vai lähteekö se tuonne jätkien kanssa hengaan ostarille? Niin, mä olin itse silloin joku 19 tai 20, kun mä niinku kuulin ekan kerran, että mä tuhlaan mun lahjoja, niinku, että millainen mä olin, että miksi mä tuhlaan niinku mun lahjoja. Mä silloin mietin, että voiko ne näkis 10 vuotta taaksepäin samoilla silmillä kuin ne vanhat tukot, jotka istu Kokkolassa kipparihallilla siinä oven suussa, kun mä oon potkinut siihen seinään miljoona kertaa. Mm. Niin ne kääntäis sen silleen, että tuo on treenannut niinku vähän enemmän ja on sanota, että ennemmin, että miksi se tuhlaa niinku sen aiempia, miten sen sanois, treenin niinku määriä. Mm. Et miksi sitten yhtäkkiä se alkaa niinku olemaan tyytyväinen itteensä ja tälleen, että sen mä olisin niinku ymmärtänyt enemmän. Mut en mä sano, että mulla mitään lahjoja on, kun äiti ei ollut niin urheilija eikä isäkään ollut urheilija. Tai iskä nyrkkeili joskus ja väittää, että on hyvä futispelaaja, mutta ei ollut. Mä oon sen klassinen toimi. Niin. Mutta sä oot joutunut nähdä duunia. Sä oot treenannut omalla ajalla, muut kaverit on lähtenyt hengailemaan ja juopottelemaan, niin sä oot käynyt treenaamassa. Niin. Ne tietää kaikki, että niin. Mä oon treenannut niistä ja niitä. Mutta sit ne, jotka kirjoittelee tuolla, niin ne sanoo vaan, että lahjakas. Mutta mä oon sillä, toi treenaaminen, se on totta kai, se on kaiken A ja O. Ja se on ihan fakta, se korostuu jokaisella huippu-urheilijalla, että ne on ollut vaan 100 kertaa enemmän treenaamassa kuin joku toinen. Ei välttämättä enemmän, joillakin se on silleen, että ne treenaa laadukkaammin. Esimerkiksi mä uskallan väittää, että mä oon treenannut, tai mä oon ollut enemmän pallonkaan tekemisissä kuin moni niin kuin mua parempikin pelaaja. Mutta mulla ei vaan ollut mitään muuta kuin se tieto, mitä mä oon itse, niin mä oon vaan sit potkinut sinne seinään. Ja kun esim. Roma Jeremenko on puhuttu tästäkin asiasta, että hän meni treenaamaan joka päivä, niin isä sanoi, että teet tänään Sitten se on harjoitellut sitä, ja mä oon mennyt hallille, niin mä oon mennyt vaan potkia aina. Niin tehnyt jotain toista. Niin kuin pallonkaan jotain. Että olisi voinut niinku järkevämmin treenata tuolla treenimäärällä, niin et mä luulen, että se treenin laatu on niinku kaikkein tärkein asia. Tuo on hyvä pointti itse asiassa, joo. Et sieltä taas tulee auttaa se, että Romani on auttanut sen, että siellä on faija, ketä on tiennyt, miten kundin kannattaa tehdä. Äijä on sillä omalla sinnikkyydellä ja halulla vaan tehnyt saman verran tunteja, mutta vaan eri juttuja ja se näkyy sitten, no hyvin se on mennyt joka tapauksessa, mutta mä puhun tuosta lahjasta vaan sillä, että Jonttuhan sanoo aina, että elämähän on lahja. Elämä on lahja sitten. Mä sanon vaan, ainakin tästä päivästä. Mut se, että halu treenata jostain, niin se on mun mielestä lahja, että jostain se tulee sulle, että se on sitä Petteriä just, että sitä ei pysty saamaan kaupasta, sitä halua treenata.
Ja se on muista lahja tavalla. Sitä mä tarkoitan lahjakkuudella, että... Eikä pelisilmiin saa. Ja intohimo. Ei niin, sitä mä tarkoitan. Pelisilmään saa pelaamalla. Niin. Mut kaupasta ei. Ei saa kaupasta. Ei löydy sitäkään. Mut sä ymmärrät, Petteri, mä tarkoitan vaan sitä, että sillä se on lahja mun mielestä, että se on tullut jostain, se sun ääretön into ja tehdä sitä juttuja, niin se on lahja, mutta lahjakkuus taas moni sanoo, että sä osaat jonkun kikan, se on lahjakkuutta. Ei, se on tullut treenaamalla. Mm. Mutta se lahja on se, että äijä jaksaa ja touhuu tuolla ja hakkaa päätä seinään autotallin kanssa. Mutta toi on, toi on. Joo, sitä mä hain just tässä. Mä oon kuullut, että äijä on tehnyt älyttömästi duunia siihen pisteeseen, että aloitetaan sitten Turkista vaikka, eikä ulkomaan seura. Mutta tota, onko tää totta, että sä oot käynyt sitten jopa töissä vielä tämän lisäksi, että sä oot saanut maksettu itsesi pelimatkoille mukaan nuorempana? Joo. No, meillä oli semmoinen Lontoon reissu. Tää on, sä oot varmaan Nikiltä just kuullut. En oo, en oo. Okay. Nimi ääni muutettu, no, mutta niin, Haldinin Niki. No, joo, mä kävin, mites se nyt tuolla, halpahallivarastolla kävin lastattiin noita jotain kamoja tolleen. Maksoi 300 euroa se Lontoon reissu. Ja nyt jälkikäteen, niin onneksi oli hauska reissu niin kuin näin kavereiden kesken, mutta miksi mä halusin mennä sille reissulle oli se, että mä pääsen Englantiin pelaamaan hyviä ja kovia pelejä. Piti olla Tottenhamia, Leighton Orient ja tällaisia niin kuin hyviä junnuseuroja vastaan pelejä. Meillä oli East London Boysia vastaan ja tuomarina siinä pelissä oli meidän joukkojen oma huoltaja. Niin. Hyviä pelejä. Mä voin sanoa, että silloin 16-vuotiaana mä annoin suoraan palautteen niin kuin matkanjärjestelijä ja näille. Ja sit mulle sanottiin, että oisit teistä tyytyväinen, kun pääsit reissuun. Niin sit mä vaan sanoin, että no joo, että meillä on ollut kiva reissu, mutta en mä tänne tullut mitään kivaa reissua pitää. Et mä tulin tänne futisreissulle, että päästiin. Meillä oli hyviä pelaajia, hyvää joukkoa ja tälleen. Ja sitten meillä oli East London Boysia vastaan peli tenniskentällä. Se pohja oli samanlainen kuin tenniskenttä. Mä en tiedä, keräskö ne sitä ympäriltä ne omaa joukkueensa. Muutama meidän jätkä ei jaksanut edes pukea päälle, että ne otti aurinkoa siinä. Et se oli tommonen. Kyllä mä tykkäsin sen pelin pelata. Ei sen. Eli ainoa hyvä puoli, että se oli East London Boys, ei ollut pelkästään London Boys. Ei puhuta tästä bändistä. Niin. Mut joo, pitää paikkaansa. Niin vähän raudattiin siellä kamoja ja sit sillä saatiin maksettu se reissu. Niin. Onko sulla ikin kaverit niin kuin tosta, että kun sä oot treenannut itseksesi niin paljon ja käsittääks sä et ole paljon preikuttanutkaan? Mä en ole ikinä juonut alkoholia. Etkä nikotiinituotteet käyttää? Ei. Niin, oliks kaverit silloin, ennenhän ei ollut trendikästä, kun joku oli selvinpäin jossain. Niin oliks kaverit silleen, että Petteri tuu nyt, ota kalja ja oliko sellaista vähän? No tää tilanne niin kun on lähtenyt siitä, miksi mä en ole ikinä maistanut mitään noita, niin se lähti siitä, että mä olin 12 ja sit mun kaverit oli 14. Niin ne sanoi, että mennään käymään tuolla metsässä. Sitten mä ajattelin, että peräs. Puolukoita tai jotain kivaa. Ja sit ne rupes sytyttelemään siinä röökeä ja siinä oli neljä muuta niin kun mun lisäksi. Ne oli kaikki mua vanhempia. Ja sitten ne sanoi, että no niin, että Petteri vääs sääkin. Mulla oli umpuroon punaiset verkkahousut jalassa ja valmiina niin kuin lähes, että nyt kohta mennään pelaa futista. Ja sitten ne sytyttelikin röökejä siellä ja sitten mä sanoin vaan niille, että mä en tule ikinä maistamaan paskaa. Että mä lähdin menee siitä ja lähdin itsekseen sitten. Mä muistan, meillä oli takapihalla maali. Mä muistan tämän tilanteen sen takia hyvin, kun tästä tämä kaikki on niin kuin alkanut, miksi mä en ole ja niin kuin maistanut tupakkaa tai alkoholia. Sitten mä vaan menin potkiin niin kuin itekseni ja ne kaverit ei ole mun kavereita enää. Eikä ollut sen jälkeenkään oikeastaan. Et mä huomasin heti, niin kuin, se on jännä tilanne, koska noin pienenä mä oon tajunnut sen, että tuo ei ole niin kuin oikea tie. No. Ainakaan mulle. Attehän kutsuu lahjaksi. Petteri, meillä on eri duunit vaan. Että sanotaan, toiseen työhön kuuluu enemmän. Mä menisin sanoa, että Salmisella on sama, mutta... Ei, Atte kutsuu lahjaksi. Timo, katso sun naaman, ei sen urheilavalla mennyt tuohon kuntoon. On se mennyt. Tää on kova rääkin tulosta. Atte, sulle ei ole lahjoja. Meillä ei ole lahjoja. Tänäänkin on urheilu edes vielä. Mutta toi piti kysyä, tai sanokin just tuohon, että sä oot tiedostanut heti alusta lähtien, että se tupakka ja alkoholi ei ole
huippu-urheilijan tie onneen sitten, että se pitää ottaa pois heti alkuun? Niin, mä en ole ajatellut tota niin kuin edes urheilun kannalta. Et mä oon vaan nähnyt hyvän esimerkin, että meillä tota, isä ei, tai isä oli niin kuin alkoholisti ja sit mun elämän aikana ei ole ikinä juonut, että mä oon nähnyt sen siitä ja sit jostain syystä sille tuli, tai siitä tuli mulle niin kuin sydämen asia, että jos ei iskekään juo, niin en mäkään juo. No joo. Et nyt näin jälkikäteen, niin mä oon tsempannut myös iskääkin siinä. Et mä luulen, että mä pettyisin tietenkin itse, että jos mä nyt maistaisin alkoholia, mutta mä luulen, että niin moni ihminen pettyisi muhun enemmän kuin mä itse, niin sen takia se ei tule ikinä tapahtua. Et mä oon sanonut tän 12-vuotiaana, 15-vuotiaana, niin mulle sanottiin aina, että ootakko täytät 18, ootakko täytät niin paljon ja näin. Mä oon joka kerta sanonut, että ihan sama kuinka paljon mä täytän, niin mä en tuu tota maistaa. Ja nyt tota, naapurissa asuu mummo, niin se on vihainen mulle, kun mulla on noin vahvoja tota, periaatteita. Eikö nyt vähän voi? Kaverit ei ole vihainen, mutta naapurin mummo on vihainen. Tuossa huomaa, että on joukkopaine. Ajattele, kuinka paljon tulee painetta ulkopuolelta. On se fudiksessa fanit tai sit se on kavereissa, se on toi alkoholi tai joku. Niin joka suunnasta tulee. Tota, niin se vaatii aika kovaa lujuutta olla tota, se, mitä on sitten loppujen lopuksi. Joo, nykyään saunailloissa niin se ei ole niin, niin paha, mutta silloin just kun on ollut sanotaan 16-24-25, niin kyllä silloin niin prässättiin, että otan nyt vähän ja se on jännä homma, mitä se menee. Mutta onhan alkoholikulttuuri on muuttunut. Silloinhan se oli trendikästä ryypätä, niin sanotusti. Mutta nykyään se on niinku, mä arvostan ihmisiä todella paljon, ketkä ei juo. Koska itse on harkinnut, että se on tipattomalla. Mutta mä voin sanoa tässä kaikkien kuulet, mä oon pelannut tuon ryyppäämispelin läpi aika monta kertaa. Ja todennut siihen. Hyviä tuloksia. Hyviä tuloksia, on tai ei, mutta mä oon todennut tähän 37 vuoteen, että ei sit ole mitään hyötyä. Ja nykyään se ottaa enemmän kuin antaa, niin ei se ole mitään järkeä. Niin. Se on jännä tuossa juomisessa. Nyt kerro vähän siitä. Ei, mutta tarkoitan vaan sitä, että piti sanoa, että se joukkopaine, mikä tulee, niin jossain tietyssä iässä se oli semmoista, että jos mä juon, niin mä haluan, että Petterikin juo, koska silloin mä pystyn hyväksyttämään munkin juomisen. Se oli semmoinen ajatusmaailma. Mulle, jos mä juon vaikka olue, niin en mä rupea tyrkyttää, että ota. Mm. Se on ihan sama. Sitten esimerkiksi just tota, Niki on teidän mielestä hauska jätkä tälleen. Mut, tota, sun mielestä ei ole. Se ei ole hyvä jätkä. Hyvä jätkä, mutta ei hauska. Se on ihan totta. Ei vaan. Mut niin, esim. Niki jäi mun kaveriksi siitä, että mä oon menettänyt niinku iso osan sellaisia ihan ok kavereita sen takia, että ne ei ole hyväksynyt sitä, niin kuin sä sanoit, että sä juot ja sitten munkin pitää juo, että sä saisit hyväksytty sen omaan juomisessa. Kyllä on jännä, mitä toi voi mennä. Niki ei kuulunut ikinä mitä tähän porukkaan. Mitä toi voisi mennä noin? Niki kyllä joi, mutta sillä oli aina ihan fine, että mä en juo. Kyllä mä oon sanonut rouvalle himassa, että mä en sano sulle, että sä et juo. Älä sano mulle, että mä juon. Ei sulla Nikinkaan samanlainen suhde. Meillä on sama. Ei vaan, mutta siis mä ymmärrän pointin. Mutta eihän ne ihmiset, jos ei joku kaveri hyväksy tuommoista juttua, ei se tarvi olla kaveri. Ei. Mä oon sitä mieltä, että sit matka jatkuu eri teitä. Siksi ei ole montaa hyvää kaveria. Niin, tosi ystävyys, ne ei nyt voi olla alkoholistakin. Ei. Jos ei, ihan rehellisesti mietitään tätä asiaa, niin mitä merkitystä sillä voi olla? Harva ihminen muuttuu paremmaksi, kun se juo alkoholia. Mitä sä mua katot, vittu? Ei kun siis mun katse vaan pysähtyi. Niki on itse asiassa hauska, niin se on vähän juonut. Okay. Vähän. Mutta sit siinä vähän juonut, vähän hauska. Joo, mutta sit siinä on se linja, että jos se juo vähän liikaa. Siis mä lähden yleensä silloin kämpille. Tai on lähtenyt jo. Niin kaikki, huomaat sä, että kaikki lähtee kämpille siinä. Mutta kaikissa meissä, jos kaikki... On. Kyllä mä oon nähnyt jokaisen, tota, paitsi Petteri tästäkin pöydästä, että joka on vetänyt vähän liikaa. Ei, te ootte varmaan nähnyt, kun mä vedän vähän liikaa. Mä en käytä liikaa. No mutta mennään siitä pois. Meillä on kumminkin kellä jo alkoholi niin, tänään pöydässä, niin, se on hyvä. Palataan aiheeseen sen verran jalkapalloon, että miten Petteri Forsselin ura jatkuu. Kausi on nyt taas kohta paketissa ja mitä suunnitelmia on jatkon kannalta? Joo, jatkokysymys. Missä sä oot 5 vuoden päästä? Missä me nähdään Petteri Forssell 5 vuoden päästä? Kyllä mä uskon, että mä oon jalkapallokentällä vielä. Ja tota, se nyt tietenkin on enemmän siitäkin, että miten paikat kestää. Tähän asti kestänyt hyvin ja tota, niin mä en usko noihin. Etkö? Ei ole lahjoja. Kiitos siltä. niin, ensi kauesta ei ole vielä mitään tietoa, en ole puhunut suuntaan enkä toiseen. Pahvi loppuu siis tämän kauden. Joo.
ja tota, sit katsotaan. Mutta virityksiä varmaan. Ei ole kyllä niitäkään. Okay. Ihan rehellisesti. Ei, ei. Jotain niin. Ei tässä ole muutama tärkeä peli vielä jäljellä, niin mä oon oppinut sen, että aletaan sitten miettiä niitä, kun ne on niinku ohi. Et enemmän tota, niinku keskittyy siihen, mitä on jäljellä. Et mä oon tehnyt sopimuksen tähän asti ja pelataan siihen asti ja sitten katsotaan, mitä alkaa tapahtua. Niin. Mutta 5 vuoden päästä, niin kyllä mä toivon, että mä pelaan vielä ammattilaisena ja tota, en mä näe, miksi en pelaisi, jos vaan just pysyy paikat kunnossa. Et. Just tota, aikaisemmin tuossa sanoitkin, että on vielä pitkä tie siihen, kun tulee nämä niin sanotut europelit, että se ei ole helppo tie saada paikka. Mitä mieltä sä oot ylipäätänsä nyt, kun suomalainen futissarjajärjestelmä uudistuu, niin mennään vähän niin kuin Ruotsin suuntaan, tai aika paljonkin. Mitä mieltä sä oot siitä uudesta järjestelmästä, mikä tulee nyt? No, mä en oikeastaan tiedä, mikä se järjestelmä on. Eli puhutaan niin kuin lähinnä toi ykkösliiga, mikä joo, tulee siihen. Mutta eikö se ole vähän niin kuin vanha ykkönen sitten vai? No joo. Mä oon nimittäin itse tätä pohtinut paljon. Että onko sillä vaikutus loppupeleissä? No veikkausliigataso ei juurikaan, mutta mikä se ykkösliigataso sitten? Totta kai siinä haetaan varmaan, että se on kovempi tasoinen, mikä nykyinen ykkönen on. Mutta ykkönen on mun mielestä, mä en tiedä miten tänä vuonna, mutta se on ollut niin kuin sanotaan 2 tai 3 vuotta taaksepäin, niin se on ollut kova taso. Että siellä on ollut paljon joukkoja, joilla on mahdollisuus nousta ja näin. Mutta tota, katsotaan mitä tuossa tulee. Mutta tuo, en mä tiedä, niin kuin pitkässä juoksussa, mikä tuossa niin kuin muuttuu. Et nyt tulee vaan, niin kuin, nyt on veikkausliiga ykkösliiga ja sitten ykkönen. Tai en mä tiedä, ennen se oli veikkausliiga ykkönen ja kakkonen. Niin. Mm. Et kakkonen on sitten se niin kuin nykyinen kolmonen periaatteessa, mutta olisiko kakkosessa sitten pikkasen kovempi? Nimi muuttuu. Niin. Nimi muuttuu. Niin. Nyt saa pelata kakkosessa, vaikka on kolmosen tason pelaa. Niin. Hei, tota, Nikika kyseli just äijästä ja palataan vähän näihin, mutta sitten kun sä olit päättänyt silloin, että jätkät saa vetää röökiä rauhassa siellä ja susta tulee ammattilainen. Niin. Oliko silloin just 12-vuotiaana? Että ei, 8-vuotiaana. Mä luin sen Liti ekan kirjan. Silloin sä päätit? Että mä oon ammattilainen. Ja tota, sehän on kaikilla sitä lapsen uhoa. Kaikkihan sanoo, että musta tulee. Mutta mä oikeasti päätin 8-vuotiaana. Ja siitä asti, siksi mä pystyn väittämään, että mulla on treenimäärät aika kovia. Mä oon 8-vuotiaasta asti ollut niinku siellä Kokkolan futisallilla. Niin kuin aamusta iltaan. Ja se huomaa, että äijä on tosi kilpailuhenkinen. Oltiin miten siellä niin? yhteisessä totta tapahtumassa. Nyt on taas joku nekin juttu tulossa. Salibändi. Ei, kun me oltiin siellä salibändi, XP-salibändi tapahtumassa. Niin, sä olit ainut meidän tota, joukkueesta, joka jaksoi laskea tai pystyi laskemaan oma joukkueen pelaajatilastoja siinä penkillä pelatessa. Kyllä ne muutkin laskee, ne ei vaan sano sitä ääniä. Kaikki laskee, sitten katsot somen, niin siellä on kaikki jokaisella tehot siellä. Mutta sitten Niki sanoi, että se oli kova juttu niin kuin for kavereille ja sitten varmaan sullekin, että silloin maksoit vielä äijät silloin katsoa Fudista Turkkiin. Joo. Niin se taisi olla silloin kova juttu niin kuin äijällekin, että pääs friendit maksaa. Että ne kaverit, jotka on ollut sun niin kuin tukena siellä. Ne oli semmosia, siellä sanotaan, että tosi yksinäistä oli muuten, mutta siinä oli kyllä kiva viikko ja kallis viikko. Mitä jäi käteen? Niin, kokemus. Niin, hyvä kokemus. Ja nyt kun tekisin uudestaan samarleissa. Aivan mahtavaa. Tai en tiedä, tekisikö jätkät, mutta kyllä ne varmaan. Tähän hei. Loppuun vielä pakko, nyt kun ollaan puhuttu Kokkolasta, hyvästä ystävästä, nimi muutettu, nimi ääni. Niki Haldin. Ottakaa pojat meidän podcast-ryhmä, avatkaa sieltä. No joo, mä sain Nikille teille ihan samaa, että tässä oli vielä muutkin kyssäreitä, mutta mä haluan kans äijädikkaa varmasti muutkin sportista kuin jalkapallosta. Niin, nyt käydään tuo sun NHL-fantasy-tiimi läpi, että mä ymmärsin, että sun kavereilta ei ole hirveästi tullut luottoa tuolle sun tiimille. Ainakin näin mä ymmärsin, että tota. Niin, nyt ollaan vähän niinku kiukailla. Nyt ollaan laudan lauteella. Kerros vähän tästä sun fantasijoukkueesta, että mistä tuli nää. Teillä oli 11 joukkuetta, katoin vai 12. Ja, mikä tämä niin, joukkueen nimi on? Mikä? Voiko tää sanoa ääneen? Voi. Ihan hirveen nimi. Anna tulla.
Voiko te sanoa Petri ääneen? Ei varmaan. Joo, annetaan olla ihan hirveen nimi. No se alkaa Naantalin jotain. Naantalin ja sit tulee jotain. Mutta ei oo aurinko, mutta ihan sama. Naantalin kiekkoilijat. Just näin. Naantalin kiekkoilijat on hyvä. Kiekkoveikot. Mistä hirveetä nimiä? Mutta tuleeko seurattu NRJ paljon, Petteri? Ton takia se on suljettu se ryhmä. Ja kun kannattaa pitääkin. Nyt se aukesi niinku SM-liigan konsana. Ai ai. Niin tuleeko seurattu NRJ paljon? Tulee. Nyt varsinkin tuo on ollut kiva lisää siihen, että en mä yöllä ala niitä pelejä katsoa, mutta on paljon pelaajia. Mun NHL-kiinnostus on hypännyt tappiin silloin, kun Atlanta Thrashers oli mun lempijoukko. Ja sit kun se loppuu se joukko, niin mä tajusin, että ei mulla ole lempijoukko, että vaan lempipelaajia. Ja sieltä tietenkin Ilja Kovaltsuk, niin siitä asti on niinku ite seurannut sit vähän enemmän ja tiedän paljon pelaajia just sen takia, niin silloin tietenkin oli vähän, 2004 oli vähän vaikeampi seurata NHL kuin nykyään, mutta teksti TV. Niin, tosi paljon sieltä selattiin. 235 ja aina päivitä. Mutta on paljon vihreitä. Katoin tätä sun line-uppia, teillä on 11 joukkuetta, niin ootko ensimmäisenä draftissa ottanut Kutserovi vai Makari? Makari. Okei. Haluatko perustella tää? No siinä hetkinen, mä olin 9, joka draftas, niin siinä meni oikeastaan kaikki herkut ekalla. Niinku. Ja tuo siinä hyvä, kun on noin vähän noita joukkueita, niin sinne kaikki saa aika hyvät joukkueet. Niin sit on vaan, että kuka niinku, niistä pelaa parhaimman kauan. Niin. Tiedä tunte, meillä on 16, ei kun, mä olin 16 draftissa, meillä on 20 joukkuetta, niin itsellä ei jäänyt yhtään mitään. Joo. Kova nippusi, mä katson vaan sitä, että on siinä kovin nippuja. No kyllä se jotain lätkästä ymmärtää. Ja paljon. Joo. Nimi on vaan semmonen, että... Ja. Mä oon itse asiassa pallotellut vähän nyt, kun käytiin sitä mun lätkätaustaakin läpi, että alkaisinko niinku... Tämä on eka, missä mä sanon tämän julkisesti, että alkaisiko lätkävalmentajaksi. Mä tiedän, että sit mun pitäisi olla tosi nöyrä ja aloittaa kaikki alusta niin kuin samalla lailla, kun mä oon aloittanut futiksen pelaamisen. Et jos mä alan futiskoutsiksi, niin mä niin kuin mietityttää se, että osaanko mä olla tarpeeksi nöyrä. Niin kuin lätkässä mä tiedän, että mun pitäisi mennä ihan niin kuin nollatasolle ja tietenkin pääkoppa ja kaikki on valmis, kaikki niin kuin vastoinkäymisiä ja tällaisia, mitä siinä tietenkin tulee. Kyllä. Mutta sitten taas niin futiksessa, niin ehkä mä ajattelen, että mä oon näin hyvä. Että, niin ei tarvi olla nöyrä. Niin. sitä mä oon niin kuin miettinyt, että kumpi olisi se siistimpi. Lätkävalmentajaksi, niin mulla on kyllä aika pitkä matka ja tälleen, mutta olen vaan mietiskellyt tässä tuommoisia asioita. Tuo olisi mielenkiintoinen kulma tavallaan, että pelannut koko elämänsä foodista ja sitten yhtäkkiä pomppaa lätkän pariin, niin siinä olisi aika jännä sillä lailla, että ei täällä Suomessa monta ollut, ketä on tehnyt tuollaan noin. Ei varmasti. Eikä sitä tiedä, että tehnyt tolleen, niin tuleeko sitä tolleen edes tehtyä? Niin. Voihan se olla, että se jää ensimmäisen koulutukseen ja sitten, että eihän tästä tule mitään. Kyllä. Sä oot Petteri tuore isä. Niin tuleeko juniorista nyt sitten jalkapalloilija lahjakkuus vai treenataanko vaan paljon vai annatko mennä go with the flow eli mitä hän haluaa? Joo, Anton on 1,5-vuotias ja se kyllä tykkää niin istua metsässä ja syö puolukoita ja niin. Suurin osa varmaan jalkapallon isistäkin elää semmoista valioliiga-unelmaa jonkun näköistä. Niin en. Sä et niinku tuupis sinne jalkapallokentälle. Ei, mä laitan sitä tekemään. Mä oon lyönyt sille nyt golfmailan käteen ja sitten lätkämailaa ja jalkapalloa, mutta kyllä se ehkä eniten tykkää jalkapallosta kuitenkin. Jännä juttu. Mä opetin sille viime viikolla maalinteon, niin se oli aika kiva. Toma haluan kuulla, miten opetetaan maalinteko? Mun poika pelaa fudista, niin mä voisin silleen opettaa. Laita maalin niin tuonne tielle, joo. Sitten laitat pallon siihen 5 senttiä maaliviivasta ja sitten sanot, että potkaisee. Ja sitten kun pallo menee maaliviivan yli, niin tuuletat niin saakelista. Toi on hyvä. Joo. Täytyy sen verran... Ajattelin, sun pitää hankkia tuo maali. Siitos vetää ohi, niin sit kannattaa vaihtaa laji. Joo, sit lätkäpari. Joo. Täytyy kysyä, itsekin on isänä tuossa, niin miten on muuttanut Petteri ja isän rooli, niin onko huomannut
eroa? Kyllä mä ehkä oon kärsivällisempi ja ei mene hermot ehkä niin helposti. Menee kuitenkin, mutta ei ehkä niin helposti kuin aiemmin. Ja sit, se on ikä. Niin, niin sekin on mahdollista. Ja sit taas, jos on niinku lapsen kanssa kahdestaan, niin silloin ei oikeastaan mene hermot ollenkaan. Se on niinku, koska mä tiedän, että sillä ei ole siinä tilanteessa ketään muuta kuin minä, niin et jos mä suutuu sille, niin kenen se sit luottaa. Niin tää oli vaan hyvä tää isähommakin, ja sit miettii tota uraa, niin huomaat, kuinka tärkeä se tuki on ja muuta. Niin tossa, kun pienen pojan kanssa touhuu, niin se isän rooli ja tuki, se korostuu sieltä. Ja nyt itse kun tietää, että minkälaista mitä lapsi kaipaa, niin kannattaa toimia sen mukaan. Se on mä huomaan vaan itse omista pojista, niin ne on aika nauhoittaa kaiken ja kopioiti, että se ihan täysin mitä tekee. Ja, niin siis olla tarkkana mitä. Niin, milloin juo kaljaa ja milloin ei. No mä en nyt niin, mä en tiedä. Mä voin... milloin läplää juttu ja milloin niin, ei. Me ei tarvitse mennä kuin yksi päivä taaksepäin, kun juteltiin puhelimessa. Ja no. Sä juttelit ehkä mulle silleen, niin kuin me jutellaan kahden kesken. Ja tuli ehkä semmoinen... Oltiin autossa, mulla oli yksi kaiuttimella. Yksi semmoinen V-alkunen sana siihen niin kuin jonkun virkkeen keskelle. Niin kuin se tuli siihen itsestään, niin kuului vaan sieltä takapenkiltä niin täsmälleen samalla autolla. Ja se jotenkin kuulostaa aina semmoista aika kaksikaa. Ne on ihan kopiokoneet. Se V-sana sieltä pikkuhelkkäsuusta. Niin. Sen verran, Petri, nyt puhuttiin noista nuorista ja lapsista, niin minkälaisia tsemppiviestejä sä haluaisit antaa, ketä unelmoi jalkapallosta ja jalkapallolia urasta ja muuta, niin minkälaisia, että jos palataan sinne niin, toi on hyvä. Nuoruuteen, niin Niin loppuun semmoinen, mikä on tsemppiviesti nuorille, jotka haaveilee huuhkajaurasta? Se on hieno unelma. Ja sen eteen kannattaa tehdä töitä niin kauan, että sä nautit siitä, niin kuin, siitä mitä sä teet. On se sitten niin jalkapallo tai jääkiekko tai jotkut tykkää laskematiikkaa, niin siinä ei ole huuhkajia, mutta siinäkin on tiettyjä, en tiedä mikä siellä on niin kuin semmoinen maali. Mutta kaikilla on se niin kuin oma juttu, mistä tykkää. Väkisin ei kannata, vaikka iskä tai äiti haluaa sut jalkapalloilijaksi tai NRL-tähdeksi, niin ei niitä kannata väkisin. Että sitten vaan sanotte niin kuin vanhemmille, että mä en tykkää tästä, että mä tykkään tosta enemmän, että saanko mä tehdä sitä. Niin se ei ole iskä ja äitin päätös loppuun. Niin, että lapsen on tärkeää, että sä nautit asioista ja saat tehdä paljon kivoja juttuja, että ne paskat jutut tulee kyllä sitten ihan mukana. Se on totta. Mä itse ajattelen niin, että mä annan mahdollisuuksia vaan lapselle, että toivon mukaan se pääsee kokeilemaan vähän kaikkea. Niin. Ja kyllä se lapsi löytää sitten sieltä itse niin. Sen, mikä se oikea juttu on. Kyllähän mä saan toivoa, mitä niin kuin Anton tekee vanhempana. Mä toivon, että mä pääsen katsoa lätkäpelejä tai futispelejä, mutta jos ei se niitä mene pelaa, niin en mä sitä väkisin. Tätä Nikikin toivoa. Niin. Pääsen katsoa. Kyllä mä voin sanoa, että sit jos se lapsi ei halua sitä ja sä oot katsomassa, kun se on siellä kentällä, niin ei se ole kiva kyllä katsoakaan, kun toi on mun poika tuolla vetää seisoo ja ei tee mitään, mutta toi on hyvä. Eli antaa, tehkää sitä mitä haluatte ja intohimolla sit sitä kohtaa juttuun. Niin. Ja sit on myös se, että joskus saattaa tuntua, että mä en halua tehdä tätä. Mutta se saattaa olla vaan hetken mieliohe, että sen takia ei kannata lopettaa jotain. Sanotaan, että sä oot tuhlannut tosi paljon sun aikaa vaikka jalkapallon, tai tuhlannut, mutta käyttänyt paljon aikaa jalkapallon treenaamiseen. Sitten sulla on vaikka viikko, että on ihan paskaa mennä treeneihin. Mm. Sitä tapahtuu, että kannattaa nyt ainakin testata se viikko, tai varsinkin se vuosi loppuu. Mm. Että et se saattaa vielä muuttua takaisin siihen. Että se niinku, kaikilla tulee noita hetkiä niinku omissa intohimoissa. Meinasin just kysyä seuraavaksi, että varmasti on niitä huonoja päiviä, mutta sä hienosti vastasit siihen, että sitä se on. Ei semmoista varmaan juttua ole elämässä, että se olisi joka päivä ihan saatanan hauskaa, että tää on kiva lähteä hallille. Että ainahan siihen vaikuttaa monta juttuja, niin, mutta siinä punnintaa just se, että jos sä paat saman tien hanskat tiskiin, kun eka huono päivä, niin ei tuo kukaan pelas varmaan jalkapalloa tai jääkiekkoa tai mitä ikinä tekisikään. Tai laita Instagram-story heti, että jos paskat tuntuu, että nyt loppuu. Mitä se tarkoittaa? Ei mitään. Mitä se tarkoittaa? Onko Petteri jo nähnyt noita kesäsi? Ei. No, mutta ei mennä siihen. Tunti vierähti. Onko Timolla vielä jotain mielessä? Ei mitään. Mun mielestä on aika hienosti kiteytetty tuo loppu just nuorille ehkä se viesti, että kun itselläkin jälkikasvuja on. Ja sit että se ei aina
aina välttämättä tunnu, vaikka se on ehkä semmoinen kutsumushomma tai joku tykkää jostain hirveästi, mutta se ei joka päivä tunnu ehkä niin siistiä, että se homma, että sit tosissaan, jos se tuntuu todella pitkään sellaiselta, niin sittenhän se on, niin kuin pitää miettiä oikeasti, että onko niin, tämä se juttu, mutta niitä huonoja päiviä tulee aina ja varsinkin nuorilla, kun tulee loukkaantumisesta, nuorilla tulee myöskin niitä kaikkia muita houkutuksia, mitä muutkin nuoret tekee, niin siinä on aina joutuu painimaan monia asioiden kanssa. Kyllä. Niin se on se, on se hyvä kultainen ohje, että kannattaa muistaa se, että huonokin niin, päivi tulee. Painaa se viikon, kuukauden. Mä nyt en osaa sanoa, kuinka kauan se saa tuntua nuorena paskalta, mutta voihan se olla pitempikin aika. Sitten varsinkin, kun selvittää ne paskattajat, niin sitten on hyviä tulossa ihan varmasti sen jälkeen. Kyllä, kyllä. Niin. Ja siinä monet, tärkeä miettiä, että mistä se johtuu se syy, että onko se vaan kokonaisvaltaisesti paskaa. Yleensä siellä on joku juttu, että mua väsyttää, mä nukun huonosti tai syönyt tai jonkun kaverin kanssa on jotain. Mutta vaan yleensä monesti vaan kostautuu sinne siihen tiettyyn juttuun. Mutta sitä se on. Sitä se on. Niin. Sä et ymmärrä, kato, kun sulla ei lapsia. Niin. Mä nyt mietin lapsia, mä vaan ajattelin tämän muun. Kiitos äijälle, hei. Kiitos. Hei, kiitos Petri. Kiitos Petri. Tulee. Mennään sporttivarttiin. Kiitos, mennään. No niin, no niin, seuraavaksi vuorossa sporttivartti. Mitäs meillä faija on tällä viikolla sporttivartissa? Tällä viikolla tehdään semmoinen poikki. Leivotaan. Muffisseja. I mean. Tällä viikolla leivotaan, kun täällä on pipareita. Niin. No, ei, siis... Kai me Petteri oli vieraana, niin kai sä nyt jotain futisjuttuja keksit. No, kun mulla on puhuttu aika paljon futiksesta nyt, niin mä ajattelin, että tehdään nyt oikeasti poikkeus, jätetään futis. Mä haluan kuulla teiltä. Te olette kuitenkin niitä todellisia asiantuntijoita. No niin. Mies, joka sanoo, että Messi pelaa Valioliigassa, niin kukaan ei uskoisi semmoista. Mun on hienoa, että sä oot tajunnut se, että mulla on niitä tietäjiä. Joo. Mä oon Suomen ainut vedonlyöjä, joka aloittaa aina talletuksella. Niin. Jolle 5% on sama kuin 500%. Se on voittavaa. Se on voittavaa. Mutta siis mä haluan kuulla nyt, kun NHL on alkanut, niin teiltä vähän mielipide, että NHL, että mikä joukkue nostaa pyttyä ensi keväänä? Ei nyt, Jonttu, ennen kuin sä alat alat tekee kärrypyöriä tuossa lattialla, niin unohda sun tunnepuoli nyt ja mieti oikeasti järjeltä. No niin, mä mietin. Jonttu ja järjellä. Tästä tulee pitkä jakso. Jonttu vähän aikaa oottelee, että se löytää sen järjen. Meillä on ruuhkaa. Olkaa hetki ja odottakaa. Sitten tulee semmoinen hissimusa. No. Annetaan Salmisen kertoa ensin tähän vastaus. Ja oikea vastaus vai? No nyt keväällä me nähdään sitten. Ketkä on finaalis vai mitä sä haluat? No voitte ihan finaalijengitkin nimetä, mutta ehkä... Ja niin, finaalijengit ja sitten ihan voitte. Mä sanon top 4. Sano top 4. On hyvä. Sä kopioit mulle, jos mä sanon. En. Mä sanon, että mestaruuden voittaa New Jersey Devils. Okei. New Jersey Devils. Hoi. New Jersey Devils, okei. Okay. Okei. Okay. Ja se, jokainen tietää, se ei tarvii perusteluta. Niin. Mitä sulla niin, siis se perustelut on? Niin, niillä ei ole mitään järkeä. Sanotaan top 4 ja samaan aikaan. Sä voit sanoa nyt se Devils. Devils. Rangers. Mulla on tokana NYT. NYT nyt. Dallas. Carolina. Dallas. Sitten on kolmas on Toronto. Ei riitä Torontolla. Ja sitten on Florida. Dallasi. Eli Rangers, mitä mä sanoin, Carolina, Dallasi ja ei ole Toronto, ei ole Tampa. Se voisi olla Florida, mä sanoin Edmontoni. Ei ole tunteella. Rangers, Carolina, Dallasi. Missä teidän Boston on? Edmonton. Ei riitä. Ei Bostonin riitä. Ei Pastarnakki, ei jaksa Marsandikaan. Sieltä puuttuu sentteri heiltä. Ei riitä. Joo. Mitä sitelläs? No en mä nyt, mikä mä sanoin, että jo vuosi sitten odotettiin. Tietenkin nyt on taas ihan uudet vuodet ja uudet kuljet, mutta Bostonilta odotettiin paljon enemmän. Mulla on siellä eka jakson ne Haaland-vedot, niin pannaanko me tänne nää äänärit? Laitetaan. Jontun vihkoon. Paljon muuten Haalandit on maaleja tällä hetkellä? Nyt... Katoppa nyt ihan piruttaa, kun tuollahan näkyy nuo vanhat meidän vedot. Niin... Atte, mitkä sulla oli? New Jersey Devils. Mä sanon vaan, että te saatte vetää 4, mä voin sanoa. Mä voin pysyä siinä, kun mä nyt otin se Bostoni tähän käsittelyyn. Toronto? Ei, Toronto oli kolmas vastaan. Okay. Se on Dallas.
Sitten oli Toronto. Tor. Ja Florida. Flo. Joo. Katsopa ne maalit, tuo Haalandin maalit. Täällä on veikattu 8 kappaletta on tällä hetkellä. Ja pelattuja matseja on 8. Leftiksellä 28. Atte 3-3, Jonttu 3-7. Monta peliä pelataan? 38 peliä pelataan. Eli mä oon vauhdissa. Mä oon aika lähellä. Ainoa futistieteeni on ulkona jo tässä vaiheessa kautta. No, tässä on pitkä kausi edessä ja kaikkea voi tapahtua. Että, no, jos maali per peli tahdilla vetää, niin on kova. On toi kova. Huikea tahti. On, mutta nyt pitää taas muistaa, että ketä siinä pyörii ympärillä. Hei Lefti, sano nyt sun NR noin top 4. No pitääkö mun nyt, kun mä nostin se Bostonia siihen, niin pysyä? Boso, joo. Carolina, Dallas. Carolina, Dal. Hyvä hajonta meillä on. Minus Bostonin kolmas vai? Sitten Jyppi viimeisenä. Carolina, Dallas. Ei kun Bostonin, mä nostin sinne ekaksi. Okei, okay, Boston. Mä pysyn siinä. Ja sitten yksi vielä. Boston, Carolina, Dallas. Nyt panitpa. Rangers. Kyllä. Mistä tulee tuo Rangers? Miten se, onko se mukaan? Oletko kattunut, että niiden rosteria, miten ne on pelannut viime kautena? Onko ne ollut hyviä? Ei ne ollut finaaleisissa. No ei, mutta aina sinne kuputtelee ovi. Sitten pitää muistaa, niin tuolla on, se peli on niin kovaa ja niin pienestä kiinni siinä vaiheessa, kun lähdetään pudotuspeleihin. Että niin kuin viime kaudenkin nähtiin, niin kaikki on mahdollista sitten. Että katsotaan. Onko Kaapo Kakko vielä Rangers? On, eli numero 24. Eli siellä on mahdollisuus saada mestaruussormusta Kaapolla, että jos Rangers menee finaaleihin. Katsotaan kuin käy, toi on aika mielenkiintoinen. Toi on Edmontonilla hyvä startti oli kauteen, hienosti lähti siinä, niin se oli makeasti. Se on merkitön vahvat. Mutta tällä viikolla tosissaan, niin pidättäydytä tästä ja NHL-tietämyksessä, niin ei lähdetä futista enempää perkaa. Mun perkaus löytyy sitten tuolla Facebookin puolella, varsinkin viikolla ja loppuviikkoon lähestyessä. Tiedätkö, täytyy käydä mä käyn laittaa noin vedot sisään, koska se harmittaa, että jos noin menisi oikeasti oikein. Niin, mä käyn laittaa New Jersey Devilsin. Siinä on, mä veikkaan, että siinä on kova kerroakin vielä. Niin. Älä laita kaikkea sitten, vaan laitat semmoisen maltillisen panostuksen. No mä oon ainoa järkipelaaja tässä porukassa. Hyvä. Niin, just näin. Mennäänkö eteenpäin? Mennään eteenpäin. Suomen luotettavin sähkötukkukauppa. Se on Rexel, sen kaikki tietävät. Hei, meillä alkaa tällä viikolla uusi osio Kästissä tekijöille, ei nysväreille, vaan Rexelia. Nyt tulee tiukat kysymykset ja sä aloitat tämän pelin, Faija. Minä? Sä aloitat. Sä oot ensimmäinen. Ei nyt ihan oikeasti. Sä oot ensimmäinen. Siis mä en ole Peten kakaan päässyt vielä sinuiksi. No. Mites kahvia? No en mä juo kahvia. No mutta nyt sä opettelet. Mut tosiaan Rexel on tehnyt oman kahvin Puotilan kartanon kanssa. Eli on hyvä kahvi. Hyvältä, varmasti menee ja kyllä jollekin maistuu. Eli jos siellä on sähköurakoitsijoita ja tommosia, niin sieltähän Rexelin kautta saa tätä kahvia. Mut kysytään hei vähän. Viisekkaa aikaa. Ja sun pitää ekana sanoa, mitä tulee mieleen tästä sanasta. Okei. Niin sä et edes kuulo ymmärrä 5 sekunnissa vielä. Mulla ymmärrät sä, tässä niinku... Ihan nysveri. Joo, ihan nysveri. 5 sekunnin yhteys. Hei, nyt aloitetaan. Kahvi. Vatsa sekasi. Rakkaus. Parasta. Hallitus. Jakaa mielipiteitä. Kulinaristi. Tekis mieli sanoa Lärvinen. Arvasin. Tekis mieli sanoa Lärvinen. Sanotaan Lärvinen. Ai, Venäjä. Paha. Roskalava. Mitä tulee mieleen? Roskalava. Niin. Jätökset. Syksy. Sade. Some. Liikaa. Lapset. Liikaa. Kaduttaa. Lapset on elämän suola. Alkoholi. Läsnä. Kohtuudella. Anteeksi, mä vastaan, Salminen. Jengi viihtyy. Top 1. Joo niin, oot kahvissa ansainnut. Oi. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia. Kova. Aika pahoja, jos mä odotin, tai pahoja. Oli vähän semmosia niinku, mä odotin, että tuossa oli jopa vähän semmosia värikkäämpiä, mutta hallitus. Niin, mutta mitään politiikkaa tähän painaa.
Niin, mutta mitä tulee mieleen siitä? Niin. Niin. Se vastasi tienosti, se, jakaa mielipiteitä. Niin, se just näin. Että sä rupeat niitä niin avoimesti keskustelemaan niistä tosta. Mm. Niin, sä menisit sanoa SDP, mutta... Ei, tähän loppuun, niin miten meni Karlikin kanssa? Tästä sä pääsit treffeille Peten kanssa? Me ollaan siis Karlikin kanssa aika nukuttuja vierekkäin, mutta mä en ymmärrä sitä. Mä oon tulossa siihen. Siis tarkoitan, että mä oon maistamassa Karlikkia. No niin, eli voidaan nyt lähiviikkoina... Saatan olla myös tulossa, mutta mä maistan en Karlikkia ensin. Okei. Onko muuten saunassa käyty? Oletko käynyt saunassa? Tuli vaan mieleen, että se on naaravin hieno kiivos. Käyt se usein? Saunassa? Niin. Vaihtelevasti. Nyt syksyllä mä oon huomannut, että mä käyn vähän enemmän kuin normaalisti. Saitteko te duunattua sinne partilaideriin, jos se narvi kiukkaa? Se on tuloillaan varmaan. Se on tuloillaan. Pääsitte sitten sopumaan. Hei, jätkät ihan tälle kyssäri vaan niitä, että mitä teille merkkaa saunominen? Ihan siis mietitään saunomista. Ei saunaa ei ollut patteristossa. Ei. Niin. Mitä merkkaa Jonttu sulle saunominen? Ihan helvet, mun hikki. Mä dikkaan aina siis. Nyt tossa on sähkökiuas, Narvin, mutta mä likkaan aito puukiuas. No se on kyllä totta. Se on puusauna aina kerrostalossa number niin. One. Se on. Kerrostalo, rivitalo, paritalo, omakotitalo, puusauna. Jos ei sulla oo, mulla on siis sähkösauna himassa. Ja aivan paska. No. Ihan paska. Se ei ole Narvi. Ei taida olla, joo. Niin, että täytyy vaihtaa Narvi. Niin. Ulkos. Mut se ilmanvaihto tekee saunaa paljon. Mm. Ja mulla on ihan hyvä, että mä tykkään pehmeät löylyt. Mä en ole mikään ihan himosaunoja, että mä vedän ne löylyt ja sit käy patsastelee munasilta ja takapihalla vähän aikaa ja sitten toiset löylyt ja that's it. Mut se on ihan kiva käydä välillä, varsinkin kun on semmoinen tietty fiilis päällä, niin se on mukava. Mites Salminen, mikä kiuas ei ole? Mulla on Narvin kiuas, mutta mulla on semmoinen korkea kiuas. Mut se mitä sauna merkkaa mulle aina, niin totta kai se on, jos on jätkien iltaa tai kavereiden iltaa tai jotain, on se urheilu, niin aika paljon sauna liittyy Suomessa siihen, että on sauna-ilta, että se pidetään hauskaa ja käydään juttelemaan. Kyllä se on mulle rentoutumista, tiedätkö? Saunominen. Niin, että pääsee sinne löylyihin ja tota... Pääsee vähän hikoilemaan edellisiltaan pois. Se on kiva. Joo. Mulla on vielä saunassa, että mä pystyn kuuntelemaan musiikkia, että mulla on sinne upotettu kaiuttimet sinne. Se on oikeasti kiva, niin siinä ottaa sillä... En mä kuullut, että sulla on repeatil toi Pepe Wilberin Saat miehen kyyneliin. On. Joo. Se on ihan oikein. Aika tunteikas hetki. Mutta mulle puhtaus on puoli ruokaa, niin se on aina tärkeä, että ennen ruokailu käy saunomassa itsensä puhtaaksi. Niin kuin huomaatte, niin... Nyytit pestyä ennen kuin alkaa pilkkoa käsin. Just näin. Mutta on aika kova sauno. on se saunominen kiva, mä tykkään siitä. Ja hyvä sauna, niin periaatteet on hyvä kiivas, hyvä ilmanvaihto. Kyllä. Se on totta. Ja jos mahdollista, niin kuin Jonttu sanoi, puusauna ja puu WC kerrostalossa, niin ne on semmoisia, mitä kaipaa. Puu WC on ihan ehdoton. Ihan ehdoton. Ilmavalo. Sillä on kiva yöllä. No niin, tää menee ihan paskajauhmaseksi. Käykää siikaa, jengi viihtyy, ottaa seurantaa. Jengi viihtyy podcast Instagramista. Siellä on taas arvonta tällä viikolla. Ja käykää kattoo mertsitstore.larvinen.com. Oliko muuta? Mun tarvii lähteä tyhjätä paskahuussi. Paskahuussi. Sä lähdet tyhjätä sitä. Ei mitään, he jatketaan ensi viikolla taas. Ensi viikko. Moi.